lämmittämään renkaita. Ajetaan autot lähtöviivalla ja katsotaan miten tässä käy. Yes. Jätin sitten mainitsematta Jannelle, että kyseessä ei ole aivan tavallinen ryssämosse, niin kuin saatatte kohta havaita. Kun päällisin puolin tutustuu tämän Mosse-rekisteriotteeseen, niin se näyttää kovin tavanomaiselta. 9. päivä huhtikuuta 1980 käyttöön otettu Moskvit Elite 1500S. Sitten kun tämän pahvin lyö auki, alkaa paljastua koko lailla paljon jännää. Madallettu katto. Takaosa avonainen, jossa 2 ahdinta ja ahtoilman jäähdytintä. Taka-akselisto hiasesta, tuulilasia lukunottamatta ikkunat polykarbonaattilevyä, flippikeula. Kuulostaa synkältä aparaatilta, sitä on ehkä syytä katsoa vähän lähempää. Jonkun mielestä Raamattuun viittaaminen autojen yhteydessä on tökeröä, eli anteeksi nyt vaan kauheasti, mutta tässä autossa on Jeriko suorakytkentävaihteisto. Tämä takaulos tuleva hoona ei voi olla mikään muu kuin tuomiopäivän pasuuna, ja kun sinne kurkistaa, niin voi kuvitella syntisten vikisevän jossain tuolla ahtimien kourissa. Paikkoja ei ole kaikille, mutta sen sijaan kyllä näillä heebeleillä pitäisi saada jonkinlainen Stairway to Heaven aikaiseksi. Uskokaa tai älkää, Mossen lohko on alkuperäinen. Ja johtuen matalasta viritysasteesta, ahtopaineet on nostettu todella korkealle, jopa yli 4 kiloon. Huhujen mukaan idän kostaja kehittää yli 600 hevosvoimaa ja saavuttaa nykyisellä perävälityksellä 260 kilometrin tuntinopeuden. Varttimaili menee rikki alle 10 sekunnissa. Tämä mies, Ville Oksanen, osti Mossen alkujaan varaosiksi, mutta mustiolainen itseoppinut autoharrastaja päätti rakentaa laitteen tyystin uusiksi. Lopputulosta voi kuvata vain yhdellä sanalla: painajaismainen. Moottorijäähdytys päällä, öljynlauhdutin päällä, 4-lovinen suorakytkentä Jeriko-laatikko, kaasu pohjassa, ahtopaine nostaa ja liikkeelle, sen jälkeen uutta matua koukkuun. Koitetaan. Aivan sairasta. Aivan absoluuttisen sairas aparaatti. Eihän tällaista olekaan.